No niin, siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä olisi aiheena Sony A6400 kamera ja sen käyttäminen. Mä oon käyttänyt sitä vlogikäyttöön ja luontokuvaukseen, ei muuhun oikein sillä lailla. Ja mä tykkäsin käyttää tätä kieltämättä kyllä siis kumpaankin. Tää on siis yhteistyössä digitarvikkeen kanssa, eli mä oon saanut digitarvikkeelta tämän lainaan. Näin. Se pakollinen tuli sanottua. Tässä on tosiaan 1,5 kertainen kroppi, eli on full frameen verrattuna kroppia sen verran, että se soveltuu hyvin muun muassa tuommoiseen lintukuvaukseen ja tämmöiseen. No, mullahan ei ole Sonyn mitään pitkiä putkia, niin mulla on sitten Sigma MC11 adapteri ja sitten tämä Tamronin telekonverteri kaksinkertainen ja sitten 7200 Tamronin tämä G2 2.8, eli tämä oli sitten niin kuin 5.6. Tämä telekonverterin takia aukko sitten putoaa sinne 5.6 ja kantama on tällä objektiivilla 140-400. Plus sitten tässä kennossa on 1,5 kroppi, niin kinovastaavuus menee sinne, onko sitten about 200-600, pitäisi olla jotain sellaista, anyways. Niin, tosi hyvä sinne ja yllättävän hyvä autofokus, jopa niin kuin näin. Mä nyt en tiedä, kun mä oon päivittänyt tämän Sigman, mä en jostain syystä saanut, enkä mä saa vakainta kyllä siis mun siinä toisessa kanssa on, niin ei vakain meinaa toimia täällä Tamronissa, kun päivitti tuon Sigma MC11 adapteri ja sitä ei saa rollpäkättyä taaksepäin. Se vähän suorastaan potuttaa, että siis Tamronillakin on tosi hyvä tää WC. Mutta siis mullahan on ollut testissä, jos haluatte käydä kattoos. Niin mulla on ollut testissä toi Sonylta se 100-400. Sitten olisi ollut kiva testata vielä tämänkin kanssa, koska siinä olisi hieno setti, koska nämä on nyt sietää tosi hyvin isoarvon nostoa. Tosi hyvä autofokus tässä, siis ihan aivan mielettömän hyvä. Josta tullahan siihen asiaan, että siirrytäänkö puhumaan vlogaamisen tarkoitetusta setupista sitten. Elikkä vaihdetaan siihen tää 10-18. Sieltä irti ja sieltä irti ja näin ja sitten vähän jos tuonne pääsi pölyä menemään. Näin. Elikkä tämä 10-18 tämän kanssa näin niinku vlogikäytössä. No mulla nyt on tämä iCap tässä, niin tää vähän vie tosta tilaa. Mä oon käyttänyt Gorillapodilla. Niin vlogikäyttöönkin silleen tosi hyvä kamera, etenkin hintaansa nähden. Sitä on kuitenkin semmonen tonnin kamera ja maailman paras autofokus. Okei, nyt on siinä Sony A9, kun siihen tuli se uusi päivitys, niin siinä on nyt pikkasen parempi. Tai käytännössä se pitäisi olla sama softa, mutta siinä on vähän paremmat prosessointitehot. Se on kuitenkin 5 kertaa kalliimpi kamera tai ennen 4 ainakin. Niin, siis tää on niin silleen tosi hyvä. Ehdottomasti vlogikäyttöön, niin objektiivissa vähintään pitää olla vakaa. Ja silti se vakaus mun mielestä, se ei oo niin tarpeeksi hyvä. Niin silleen tarpeeksi hyvä meikälle. Mä veikkasin, että se voisi olla tuo rolling shooter. Elikkä se semmonen, jossa kääntelet näin kameraa näin, niin esim. Vaikka golfmailla kun lyö, niin se niin kuin ns. Taittuu siinä kumassa, vaikka se ei oikeasti taitu. Se on se niin kuin kennon tuo lukusysteemi. Mä oon nyt niin huono selittämään asian, mutta se on tässä kamerassa niin huono, niin mä veikkasin, että se aiheuttaa sen syyn, minkä takia se matsku on sitten niin semmoista, no ei niin smoothia, sanotaanko näin. Mutta sitten mä koitin tätä piruutta sitten siinä kamerassa A7-3. Eli siinä on sitten sensorivakain, kun tässä ei ole sensorivakainta, se olisi kyllä ehdoton logikäyttö. Että mä vähän miinustan, siis
Hintaansa nähden totta kai aivan huippu, siis etenkin kun sitten se on vielä niin kuin näyttökin, mutta mä oon tottunut aika paljon vlogailemaan jopa ilman näyttöä, niin loppupeleissä se ei ole mulle niin pakollinen, mutta siis se on monelle tosi, tosi silleen tärkeä. Se on tosi hyvä, kun se on tuossa päällä. Siis mä tykkään, toki siitä on huonoja puolia, mutta esimerkiksi Small Rigillä sillä on semmoinen adapteri, että saa tästä hot shoesta suoraan niin kuin tänne siirrettyä sen hot shoen, eli se on sitten cold shoe. Niin saa mikrofonin tähän, niin sitten se ei ole niinku tiellä, ja sitten se, kun se monitori on tuossa ylhäällä, niin jos sä välillä vähän vilkaiset sinne nopeaa, niin katsojat ei siinä niinku huomaa käytännössä sitä, että no sä nyt vilkuilet muualle välillä. Sitä ei pakosti niin helposti huomaa. Eli se on hyvä, että se on tuossa sikäli ennemmin päällä kuin sivulla, sikäli. Sikäli, ja tota... Et se on mulle ihan fine, että se on siinä, että mä en moiti. Siis se on kieltämättä aika hyvä. Se on kieltämättä aika hyvä. Et sikäli yhdyn Sonyin tuossa tapauksessa. Sitten samoin tuli koitettua tällä kittilinssillä, niin tää on, mä siis kokoonsa nähden mä tykkään enemmän käyttää tätä, kun siis näin laajakulmaasta kuin tämäkin on, niin tää on niin laajakulmainen tää 10-18, että se on meikälle turhan laaja. Et toki siinä on hyviä puolia, että sitten joku maisemakuvat, niin sehän on hyvä olla yleensä laaja. Mutta sitten ne on helposti niin laaja, että se vääristää. No tämä ei kyllä liikaa vääristä. Enemmän tämä kittizoomi etenkin tuolla laajassa päässä vääristää aika paljon. Mutta mun mielestä videoinnissa ei se niin haittaa tuollaisessa vlogaamisessa. Mutta tämä on saanut nyt hyvin jo testiä, ja tää on mulla ollut nyt, onko tää ollut 1,5 viikkoa? About. Niin tota, joo, tykkään. Mut tällä hetkellä mulla on jo 2 hyvää kameraa, niin mä en nyt oo hommaamassa. Täytyy katsoa sitten, että tuleeko hommat. No, sikäli tarvis tonne, mä tykkään niin paljon kuvata noita niinku lintuja ja tämmöstä, niin sinne mä tarvisin vähän semmoista kroppirunkoa. Mut vlogaamiseen niin mä oon vähän nyt sillä kantilla, että se näyttö mä en tarvi sitä. Kun mulla on vähän semmonen, että mulla tulee sitten vilkultua sinne näytölle liikaa. Et niin, siinä on vähän semmonen huono puoli. Että mulla on sitten niinku toi GH5, mikä on tuolla. Tällä hetkellä se on vähän pyhitetty aika paljon tuohon webbikamera-osuuteen, niinku tuohon livestriimaukseen. Ja enemmän mä kuvaan sillä Sony A7 Mark III, mutta tota... Kyllä mä voin tätä suositella, siis 1,000 euron, jos sulla on budjetti 1,000 euroa, niin sä hommaa tämän. Ja joko, jos haluaa pienen setin, niin tämä 16-50, siis yllättävän hyvä pannukakkuobjektiiviksi tämä kittilinssi, että tämä on sitten pieni setti sen kanssa. Tai sitten sä hommaat 18-135 kittiputkeen sen kanssa. Siinä on myös kuvanvaka ja se on vähän parempi ja se on uudempi. Ja se on sillä lailla monella tavalla parempi kuin tämä. Kantamaa paljon enemmän ja sillä lailla se on matkustelu. Se on semmoinen vähän niin kuin joka paikan höyläputki lähestulkoon. Ja näin, ja vaikka siinäkin se 18, niin no se on vähän tiukka siihen vlogaamiseen, että tarvit sitten Gorilla Bodya. Että siinä, mun mielestä se oli 18-135, kun tässä on 16. Että sikäli vlogaamiseen, niin tämä olisi parempi, pienempi ja näin, mutta jos hommaa siis tätä vlogikäyttöä. Mutta tosiaan, siis automaattitarkennus, siis tässä on niin hyvä, siis... Se on niin luotettava, se vetää paljon paremmin kuin meikäläinen manuaalilla. Siis etenkin näillä objektiiveilla, jossa ei ole sellaista niin kuin manual drivea, jos näin voi sanoa. Eli ne on niin kuin sähköisesti, että nyt kun se on esimerkiksi sammuksissa, siellä ei liiku mikään. Kun taas esimerkiksi tässä Tamronissa, ja tämä nyt on vähän tiellä tämä tripod-systeemi, mutta tämä, siellä liikkuu kuitenkin lasi. Näin kun liikuttaa, vaikkei siellä sähköä kulje. Niin nämä on sillä lailla yleensä parempia manuaalitarkennukseen. Ei tämäkään nyt mikään huippua manuaalilla käyttää, etenkään noita lintuja kuvatessa, mutta autofokuksen
niin kuin systeemi jopa tällä niin kuin Sigma MC11 sen kautta sitten kaksi Tamronia sen jälkeen, eli Sony, Sigma, Tamron, Tamron, niin jopa näin, niin siis yllättävän tosi kova autofokus. Mä en ymmärrä, miten siellä on, se varmaan auttaa, kun siellä on se AI, eli siellä on tämä Automated Intelligence, vai mistä se edes tulo AI? No mä varmaan kirjoitan sen tähän editoidessa, mutta siis kyllä, kyllä, siis tykkään kamerasta, harmittaa, kun se pitää lähettää takaisin, mut kieltämättä en mä nyt niin tarvi, että silleen mun pitää enemmän harjoitella, että mä pääsen lähemmäs niiden lintujen kanssa ja tuossa luontotouhussa, että siis mä tarvin sitä kantamaa, mutta en mä nyt niin paljon tarvi, että mä tarvin siellä vielä 1.5 kropin, että tähän kaksinkertainen, eikö siis niin 1.5 kroppi, että tää kaksinkertainen on jo aika paljon, että tää on jo aikamoinen setti tämä näin. Mutta juu, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, mä en tiedä, mä tämän tässä joku päivä, kun postiin menen, niin mä vien tämän postihin ja menee takaisin digitarvikkeelle tämä setti. Jos jotain kysyttävää tästä setistä, niin pahe kommenttia, meikäläinen vastaa. Tosiaan 4K, niin se rolling shutter on pahempi, ei se full HD:lla niin paha. Mun mielestä tällä sai full HD:lla 120 fps, että tällä saa ihan hyvää slow motionia. Myös. Ja sitten tässä on tuo intervalli. Mä en koittanut. Tällähän saa siis näissä uudemmissa Sonyissa on taas tullut ja sitten siihen mun kiomaan, kun on tulossa se uusi autofokuspäivitys. Eli tulee about, no en mä tiedä tuleeko ihan samalle tasolle kuin tässä, mutta se voi. Jos ei tuu, niin ei tuu. Aika puolta kalliimpi kamera se, että siis tää on tonnin kameraksi. Mä voin suositella tätä ja muuten hei. Tämän videon kommentti on laitettu kuvauksessa, niin sitten alennuskoodi, mutta oletan, että se on MUVEX, mutta sitä voi joskus joutua vaihtamaan. Niin digitarvike, www.digitarvike.fi, yli 20 euron ostoksiin. Ilmaiset toimituskulut, että ainakin toistaiseksi se on MUVEX alennuskoodi, mutta mä koitan päivittää sen sitten sinne kuvaukseen, jos se vaihtuu se koodi. Mut juu, näihin kuviin, näihin tunnelmiin meitä kiittää ja kuittaa. Mennään ensi videossa, missä nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, morjens, piu, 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 piu.